Moi kaikille ja tähän puhua tämmöistä asiasta, kun tulen keskittää noin näistä live-lähetyksistä, kun niitä nyt sitten on, ei nyt tämän korona-aikana pysty tietenkään tekemään, mutta tehtiin jo tuonne nettisivulle uudistus tuossa, että D-liven kautta tulee, että mitä voi valita, mutta sitten nyt se lähetys menee kokonaan tuonne D-liveen ja taustana on nyt se vaan, että halutaan niinku se keskittäville alustalle ja nyt on sitten katsonut näitä, että se hirveästi toi katsojan luvuissakaan niinku on siis VK enää, mutta mä kasvattaa yhtä alustaa niinku yhdelle alustalle keskittäminen, niin sitten tuonne D-liveen, niin sille alustalle kokonaan keskittää nämä lähetykset ja et minkä takia sitten YouTube. No, siellä on tietyt nämä yhteisnormit ja YouTuben säännöt, mitä niillä on sitten nämä niin musiikista ja muutenkin, että varmasti YouTubeen varmaan tullaan lataamaan joitain videoita, mutta suorien lähetyksen osalta niin tuonne D-liven puolelle ja myös henkilökohtaisella puolellakin, että se kokonaan sinne D-liveen. Twitter säilyy ja VK tietenkin tiedotuskanavina, että tämmöistä muutosta, että D-live huomasi, että siinä on se nimen kanssakin merkitys aika paljon tossa, että ja siinä on että täältä löytyy edelleenkin nämä kaikki, mitä tässä meillä nyt on. Nämä kaikki somealustat ja nämä, mitä sitten on live-tallenteessakin. Sitten kun tuonne Bitshuteen tulee nuo suorat lähetykset, niin sitten me laitetaan sekä että niin kuin sinne menemään, jos se sitten katsotaan, miten sen saa liitettyä siihen. Varmaan kyllä voin ottaa sen varmuuskopiona. Tämmönen uudistus tässä nyt on tehty ja et se on nyt kaikkiin noihin paikkoihin toi. Et tonne Discordin kanssa ei ole tehty vielä sitä päätöstä, minkälainen se sitten tulisi olemaan se. Katsotaan nyt. Vai pidetäänkö se kytkentä siellä ja katsotaan, jos ne Bitshuteen saadaan, niin mutta sinne sillä pystyy keskustelemaan normaalisti, ettei vaan niitä näy siinä live-chatissa. Tietenkin se vaihtoehto, että mä käyttäisin restriimiä ja se olisi ainoana vaan sillä, että silloin pystyisi senkin kautta kommentoimaan. Että se olisi tietysti yksi vaihtoehto. Annettaisiin kaksi vaihtoehtoa siihen live-satille. No minkä takia tähän sitten päädyttiin, no tää oli monen summa ja sitten kun mä tuossa kattelin noita Pitchin mikserin ja näiden muiden no Periskopessa on kyllä aika mittavasti, mutta se on sitten se kun toi daily vesi jotenkin se näkyvyys on taas eri ja sitten kun siinä kun näitä tietää tehdään vähänkin jotain, niin sitten joku saattaa perua sen tilauksen tai niinku tiedä niinku. Se on jännä tämmöisellä just näillä länsimaisilla alustoilla, että se on vähän niinku, että se on, että sä voit semmonen kiusanteko ja tommonen, että tietenkään pidä siitä loukkaantua, mutta se on kuitenkin, että semmosia, että vähänkin teet semmoista, että se on niinku no, jotenkin vähän outoa sit se
tai niinku outoa, vaan sitten niinku, että se ei jotain miellytä, niin sitten perutaan tilausta jotenkin. No D-livessä tietenkin ihan samalla lailla voi, mutta aika vähäistä. Mut muutenkin sen keskittäminen yhteen alustaan, niin tässä nyt on kokeiltu tota. Se on tietysti silloin, kun on paljon tapahtumia, niin YouTubessa, mutta lähtökohtaisesti niin toi varmaan ehkä parempi muutos, että se keskitään tuohon D-liveen kokonaan. Se on varma alusta ainakin, että tee varmaan nyt sitä varmaan, että ja nyt nettisivulla on se suora vuotos, miten sen saa sieltä, mutta tai siis se on se kuva, mistä kun klikkaa, niin pääsee suoraan tänne. Suoraan päähän. Suoraan tonne D-live-kanavalle ja se voisi tota restreamin kautta kuitenkin laittaa se ehkä menemään kuitenkin ton kokonaan sieltä, että silloin se sätti, jos sitten sitä pystyisi käyttämään sitten kahdelta palvelulta. Sen edunahan se sinne olisi, vaikka siinä on vähän hassu, että siinä on yksi, mutta se on, sitä ei taas sitä Discordin sitä live-sättikommentointia ei pysty liittämään muulla tapaa. Teikään tässä näin, mä laitan tuohon YouTuben tän ja mutta näillä mennään nyt, että sitten niinku varmaan odotettavissa on ollutkin jotain, että isompia muutoksia ja tehtäs. Ja tonne D-livehän se on helppo, sulla YouTubessa on tota ne tili, niin sinne on tota aika helppo luoda sillä YouTubella, mutta mä itse suosittelisin, että sä teet sinne protonmailin sähköposti ensin ja sit sillä teet se. Kun nykyään tiedän noista yhteisnormista, sä teet jotain YouTubessa tai kommentoit, niin luo äkkiä tili lähtee tai tulla semmoset bännit, et voi kommentoida mitään tai jotain, niin ne niinku muuttuu niin paljon, että varmempi teet se kuin protonmail.com. Ja sitten jos videoita haluat ladata, niin pitsuutta ei melkein sen varmin. Urheiluvideostakin tänä päivänä tulee aika paljon, voi tulla ongelmia musiikin takia, että silloin pitsuutta. Ja sitten suoria lähetyksiä D-live. Varmaan laittaa kaikkien näiden kolmen linkit tuohon videon alle, että siitä voi sitten käydä tekemässä tilit. Mutta se on tota D-livessään täytyy se täytyy käydä se vahvistus se sähköpostin kautta, että se on niin kuin helppo siinä tehdä se tili, kun se sähköpostilla vaikka luo, niin tai ensin tekee sen protonmailin, että varmemman kautta tekee sen, kun en olisi tiedänyt sähköpostitileistäkään. Tänä päivänä kaikki on vähän tämmöistä, että ja näitä muitakin tämmöisiä, niin ei se osaa enempää, mutta tota, tämmönen tiedote nyt sitten ja tulee tämmönen muutos. Tässä vähän nyt on teknisiä juttuja ollut aika paljon, mutta huomannut tässä joku kannettavassa on ollut toi no, siis kun pelasikin tossa, niin tota, se tota, hidasti aika paljon. Silloin ei niin kuin hirveästi saa taustalla mitään muuta päällä. Sitten toisen kun on sitten, kun tuossa on niin kuin normaali striimissä, niin tietenkin jos on toinen näyttö tuossa, silloin se toimii kyllä, mutta mut kyllä tää niinku aina.
Joo, mutta näillä mennään nyt sitten. Mä laitan tuohon videolle kaikki noin, mitä tarvii sitten noihin tilien tekoon. Niin. Joo, mutta näin mennään. Moi.